Hyvää itsenäisyyspäivää. Sain nyt idean laittaa itsenäisyyspäivä luukkuun tulleen Suomen lipun kanssa taustalle, mutta ei tuu enää seuraavissa luukuissa olemaan mukana. Mutta niin, mä oon aikaisempiin joulukalentereihin tehnyt niinku top-listoja mun lempijoululauluista, niin tänä vuonna sainkin idean tehdä itsenäisyyspäivän luukuksi sitten videon, jossa kerron mun lemppari Suomeen liittyvistä biiseistä. Eli muodostin sellaisen top 6-listan Suomeen ja suomalaisuuteen liittyvistä biiseistä, ja olisi niitä enemmänkin hyviä, mutta kaikki ei mahu listalle. Ja joo, yleisesti tykkäänkin Suomeen ja suomalaisuuteen liittyvistä biiseistä, kun niin paljon suomalaista musiikkia kuuntelen nyt muutenkin. Mutta mennään listan pariin. Eli sijalla 6. Arttu Viskari Suomen muotoisen pilven alla. Mä muistan, kun mä oon tätä kuunnellut heti julkaisupäivänä, niin kyllä mä silloin jo kiinnitin huomiota, että kyllä tää on hieno biisi, niin kuin selkeästi Suomesta ja suomalaisista kertova, ja jotenkin kuvaa suomalaisia sekin, kuinka tässä käydään läpi kaikkea jossittelua, niin kuin just tolleen entä jos ja joku lause siihen perään. Tässä biisissä se vaan tuntuu pieneltä miinukselta, että tää on soinut radiossa aika paljon ja sitten se radiosoitto on saanut mut vähän kyllästymään tähän biisiin, että ei oo kuulostanut enää yhtä hyvältä kuin silloin kun julkaisun aikoihin kuunteli Spotifysta, niin sen takia tää nyt ei oo korkeammalla listalla, että kaikki radiosoitto on saanut mut vähän kyllästymään tähän biisiin, vaikka hieno biisi onkin. Unohtu mainita, että tykkään myös Tuure Kilpeläisen versiosta Vain elämää 12 kaudella, mutta ehkä kuitenkin alkuperäinen hieman parempi, niin ei Vain elämää versio nyt päätynyt mukaan listalle. Sijalla 5. Petri Nygård, Tuhansien lärvien maa. Joo, tää on nyt vähän tälleen hassumpi biisi kans listalle, että ei nyt oo silleen samalla tavalla koskettava tai mitenkään herkkä biisi kuin monet muut listalla olevat biisit, vaan enemmän tällainen bilebiisi, mutta niin kuin Suomeahan sanotaan Tuhansien järvien maaksi, niin hauska sanaleikki tossa biisin nimessä heti, että tää olisi Tuhansien lärvien maa, että tää on niinku sitten jotenkin yksi suomalaisimmista juomalauluista, mitä on tehty tai voi tehdä, kun nimi on tollanen Tuhansien lärvien maa, ja tässä kerrotaan suomalaisista paljon muutenkin, niin kuin vaikka Loskassa ämpäreitä jonotettu, niin hyvä viittaus siihen ilmasten ämpäreiden meemiin. Ja varmaan mun lemppariläppä tästä biisistä, no varoitan kiroilusta, en normaalisti kiroile videoilla, mutta siteeraan biisiä. Eli bussipysäkillä aina tilaa 5 metriä, mut turvaväli liikenteessä vittu siis metri. Että jotenkin toi on mun mielestä hauska läppä, että kuinka liikenteessä ei oo isot turvavälit, vaan aina ruuhkaa, mutta bussipysäkillä ollaan sitten 5 metrin päässä toisistaan. Sitten sijalla 4. Lauri Tähkää, Minun Suomeni. Että tästäkin muistan, kun oon jo kuunnellut silloin, kun on julkaistu, ja oli niinku koskettava Suomesta kertova biisi mun mielestä, ja niin hyvin sanotettu sitten kaikkea, että mitä Minun Suomeni on. Ja mä oikeastaan pidän tätä aliarvostettuna biisinä silloin, kun tää julkaistiin, että no Morsian oli kuitenkin varmaan Lauri Tähkän paras biisi, että joo se on suosionsa ansainnut, mutta ei tää muistaakseni julkaisunsa aikoihin menestynyt mitenkään yhtä hyvin kuin muut Lauri Tähkän biisit oli lähiaikana tai lähivuosina menestynyt. Kuitenkin tykkäsin tätä kuunnella sen syksyn aikana, kun tää joskus 2016 syksyllä julkaistiin, ja oli niinku koskettava biisi mun mielestä jotenkin tunteella tehty muutenkin.
Mutta siinä mielessä tämä ei ole enää niin aliarvostettu biisi, että tämäkin kuitenkin versioitiin vain Elämään kymppikaudella Lauri Tähkän päivänä. Eli hyvänä aasinsiltana sijalla 3. Antti Tuisku, Minun Suomeni. Eli tykkäsin kyllä alkuperäisestä Lauri Tähkän Minun Suomeni biisistä, mutta jotenkin vielä enemmän tästä Antti Tuiskun versiosta Vain elämässä. Että Antti Tuiskusta toki muutenkin tykkään artistina enemmän kuin Lauri Tähkästä, mutta tämä on just sitä herkempää puolta Antti Tuiskusta, kun sillä on myös jotenkin villimpiä ja provosoivimpia biisejä, mutta sitten tällaisista herkistä biiseistä, mitä se on tehnyt, niin tämä Minun Suomeni versio on varmaan parhaasta päästä. Ja tämä ei ole mitenkään liian samanlainen kuin alkuperäinen, vaan tässä Antti Tuisku on just muokannut tähän hyviä omia sanotuksia, jotka kuitenkin pysyy aiheessa, mutta niin kuin kuvailee sitten Antti Tuiskua paremmin. Ja ei se mun mielestä ole huono juttu, vaan ihan rohkeakin juttu, että tässä myös sanotaan pari lausetta, millä kritisoidaan Suomea. Niin kuin just se, että minun Suomeni on leipäjono loputon, tai se, että minun Suomeni on vielä suvaitsematon, ja että vieläkin vaikeaa täällä on tunnustaa, ketä oikein rakastaa. Niin myös tuodaan tolleen pari ongelmaa esille, enkä pidä sitä huonona juttuna, vaan sekin tekee tästä vaan koskettavamman biisin ja version. Sijalla 2. Pyhimys Jumalan selän takana. Tää onkin kaikista uusin biisi koko listalla, kun tää on julkaistu tossa vuosi sitten, mutta kuitenkin tän päädyin laittamaan aika korkealle tälle listalle, että tää on sellainen biisi, mistä mä en edes tajunnut ekalla kuuntelukerralla, että tääkin kertoo niinku Suomesta ja suomalaisuudesta, vaan meni joku pari kuuntelukertaa tajuta se paremmin. Ja Pyhimys tosiaan on muutenkin hyvä sanottaja, niin kyllä tääkin biisi on siltä hyvin kirjoitettu ja tällaiseksi, että voi tajuta, että tää kertoo hyvin Suomesta. Niin ja unohtui mainita äsken, että Feat että tässä on tosiaan Etta laulamassa kertosäettä, ja mun mielestä Etta laulaa ton kertosäkeen hyvin, ja sopii ihan hyvin mukaan tähän biisiin laulamaan Suomesta. Ja varmaan mun lempparilause tästä biisistä on toi onnellisin kansa itekin se tajutaan, mut se katoo, jos sen kaikille kailottaa. Että mä tulkitsen ton silleen, että niinku tiedetään olevamme maailman onnellisin maa, mutta se, että siitä tehdään iso numero, niin sitten se jotenkin kadottaa sen arvon tunteen siitä onnellisuudesta. Ja sitten sen jälkeen ei haluta hyväksyä sitä yhtä hyvin, että jotenkin tollanen logiikka tuodaan esille. Mutta on tässä muitakin hyviä lauseita Pyhimykseltä ja kertosäe kans toimiva. Ja kunniamainintoja en päättänyt ottaa mukaan tälle videolle, koska sellaiset saatan säästää osaksi 24 luukkua. Mutta tosiaan, sijalla 1. Yksi totuus ja Matti Nykänen, Suomi. Eli jotenkin tää tuntuu kaikista eniten sellaiselta Suomesta ja suomalaisuudesta kertovalta biisiltä, joka edelleen aiheuttaa kylmiä väreitä joka kuuntelukerta. Ja on muutenkin Yksi totuus -yhtyeen yksi parhaista biiseistä. Ja tässä tosiaan hienoa, että on toi Matti Nykänen mukana, että tää biisi julkaistiin niinku pari kuukautta ennen Matti Nykäsen kuolemaa, että niinku ehdittiin myös tehdä silleen, että Matti Nykänen on ihan elävänä ollut äänittämässä tätä biisiä ja esiintynyt musiikkivideolla. Ihan sattumalta Matti Nykänen kuoli sitten pari kuukautta sen jälkeen, kun tää biisi oli julkaistu. Ja
Matti Nykänen on kyllä myös artisti, että sekin on tehnyt musiikkia, mutta voin silti sanoa, että hienoa, että biisissä on niin kuin musiikin ulkopuolelta sitten Suomelle merkittävä henkilö mukana, kun vaikka Matti Nykänen on myös tehnyt musiikkia, niin enemmän se tunnetaan niin kuin Suomelle merkittävänä mäkihyppääjänä. Mutta tosiaan tässäkin biisissä on hyviä sanotuksia Suomesta ja suomalaisuudesta. No mun lempilause ehkä DJ Takapotkun versestä toi silti Suomi rokkaa kun lordi ja sukat sandaaleis on pukukoodi. Että sitten hyvin viitattu Euroviisuvoittoon näin Suomen menestyksenä ja sitten heitetty läppää sukista sandaaleissa. Että tälleen se esitetään tuossa sitten hyväksyttävänä asiana, kun monet ei hyväksyisi sukkia sandaaleissa. Hyvä meemi sekin sitten yhdistettynä tähän biisiin. Ja sitten Mäkin versestä hyvä viittaus toi idoleina Teemu ja Jari, koska en mä usko, että tota lainia olisi tähän biisiin keksitty, jos ei olisi JVGn Teemu ja Jari biisiä, niin siinä mielessä toi on viittaus ja hyvä viittaus onkin. Ja joo, yksi totuus on kans tehnyt seuraavana vuonna Kari Vepsän kanssa Mä olen suomalainen biisin. Sekin on ihan hyvä, mutta kyllä tää Matti Nykäsen kanssa tehty Suomi-biisi, jossa myös luetellaan Suomen saavutuksia muutenkin, niin on mun mielestä paras Suomesta ja suomalaisuudesta kertova biisi. Siinä olikin tämä top 6 lista ja tosiaan kun 6. päivä ja 6. luukku, niin kun 6. päivä on itsenäisyyspäivä, niin siihen sopivasti nimenomaan top 6 oli tää lista. Mutta joo, hyvää itsenäisyyspäivää. Kiva aina tehdä kans itsenäisyyspäivä spesiaali joulukalenteriin, moi.